Terve kaikilla! Tänään me mennään ostamaan. Tänään me mennään todistamaan Eternal Prismared Rodin ostoa. Vai mitä? Ja annetaan jollekin randomilla. Annetaan jollekin randomilla tää kala tänään. Mä oon tulos. Mut me päästään, miettikää tyyppi, me päästään todistamaan Eternal Prismared Rodin ostoa. Mitä muuta voi katsoa? Ja sit musta tulee Jumala. Tai kingi. No! Mä lähden ihan... Sepu, mä teen tähän huvin vuoksi. Mä lähden Sepu hyppyleikkeihin. Ehkä en sittenkään. Mitä? Tyypintä peli klitsas! Kaiken ties! Tässä on mun ilvi. Mistä puhutaan vastaamassa, mutta 42 Mitä? Mä en... Mulla on 3 versarkkia. Ehkä vois arpoa yhden jossain kohtaa jollekin. Mä ehkä voisin arpoa versarkin jollekin pian. On tällainen kala, aika harvinainen eventtikala. Odotetaan No niin, katsokaa nyt se tyyppi ostaa Eternal Prismared Rodin. Tässä on todistettu, sillä on ihan sika vähän rahaa. Katsokaa mikä se levy on. Ja... Oh my god! Eikö se ookin cooli? Jumakka. Ootko iloinen poika? Sepu, odota. Mä laitan Sepu sinne jotain kivaa, mikä ei kuulu sulle. Sä voit ihan mennä itse katsoa sitä yhden sortisit sä. Sepu, mä laitan sun hetkeksi mykistykseen. Sä et saa kuulla pari juttua. Käykö? Sepu. Sä et saa sit kuulla ehkä yhtä juttua, kun mä laitan vähän tuolla juttele, niin mä laitan siellä on sen mykistyksen. Ai niin, katsoo jo. Ei kun sulle. Ai niin. Sä saat ihan ite mennä sit kattoo sen video, jos sä haluat nähdä, mitä mä puhun siellä. Oota. Nyt mä laitan se. Ei!